Mä tulen tosiaan tuolta ikäinstituutista, joka on tämmöinen STEA-rahoitteinen, aika hyvin pitkälle. Taustalla meillä on säätiö, eli olemme tämmöinen niin kuin voittoa tavoittelematon järjestöjen yhteistyökumppani. Ja tarkemmin sanottuna järjestöjen ja kuntien yhteistyökumppani. Oli todella mieluisaa tulla tänne tänään. Mun aiheeni on yhteistyöllä vahvistetaan voimavaraista vanhuutta. Keskityn tässä nyt selkeästi yhteen aihealueeseen, joka on liikunnan edistäminen. Tai oikeastaan liikkumisen edistäminen. Ja kerron, kuinka sitä on tehty järjestöjen ja kuntien yhteistyönä. Mä vähän mietin, kun laitoin tämän sitaatin tähän, koska tämähän viittaa siis THL:n aikaisempiin tutkimuksiin. Ja mietin, että pitääköhän tämä edelleen paikkansa, kun täällä nyt julkistettiin näitä uusia toimintakykytutkimuksia, mutta ilmeisestikin pitää. Eli tavallaan meillä on niin kuin suuri sarka kynnettävänä, jos haluamme edistää voimavaraista vanhuutta ja samalla tehdä sen palveluksen yhteiskunnalle, että hoivapalveluita, niihin kuluvia euroja saadaan hillittyä. En sano vähennettyä, mutta ainakin hillittyä. Ja tässä on nyt hyvä vielä sanoa se, että meillä on muun muassa geriatrit vedonneet siihen, että liikkumiseen, liikuntaan pitäisi kiinnittää paljon enemmän huomiota kuin siihen tällä hetkellä kiinnitetään huomiota. No nythän tuossa nähtiin juuri tuloksia, jossa iäkkäät kertovat, että he käyvät kävelyllä ja ulkoilevat ja näin päin pois. Mutta sitten kun se toimintakyky heikkenee, niin siinä on se nivelkohta, jossa helposti liikkuminen ja varsinkin liikunnan harrastaminen vähenee, koska on yhä vaikeampi osallistua niihin liikuntaryhmiin, joita on tarjolla, on yhä vaikeampi käyttää ehkä myös liikuntaympäristöjä. Ja toinen asia, johon niin kuin halusin tässä vielä vedota, on tämmöinen, olen mukana tämmöisessä isossa kansainvälisessä sosiaaligerontologien verkostossa, ja siellä sosiaalitaloustieteilijät, taloustieteilijät ylipäätänsä muodostavat sellaisen hyvän ydinporukan, ja he ovat etsineet tavallaan keinoja sille, miten iäkkäiden ihmisten vähävaraisuutta voitaisiin, siis sitä kokemusta siitä, että resursseja on liian vähän, miten siihen voitaisiin vaikuttaa. Ja yksi keskeinen keino, jonka he nostivat esiin, on se, että terveyden edistäminen olisi sellainen keino. Eli silloin ihmisellä olisi enemmän voimavaroja sitten muuhun kuin vain siihen, että nämä voimat menee tämän terveyden ja sairauksien, terveyden ylläpitämiseen ja sairauksien kanssa kamppailuun. Ja tämä tuli mulla mieleen, niin kun tuossa puhuttiin tästä myös, että miten me saataisiin tätä elintarviketeollisuutta, kauppaa kiinnostumaan myös tästä niin kun terveellisestä ruoasta, niin ajattelisin, että tässä nyt on yksi vinkki kaupoille, että kun ihmiset pysyvät terveempinä, myös vanhoina, heidän ostovoimansakin on ikään kuin silloin vähän suurempi. No, mä puhun siis tämmöisestä voimaa vanhuuteen ohjelmasta, jota on tehty jo toistakymmentä vuotta. Se on siinä kohderyhmänä on kotona itsenäisesti asuvat, mutta semmoiset ihmiset, joiden toimintakyky on heikentynyt. Ja tässäkin tosiaan tarkastellaan ihan samalla tavalla kuin tässä THL-tutkimuksessa toimintakykyä hyvin monipuolisesti. Ja tavoitteena on se, että heillä olisi yhdenvertaiset mahdollisuudet liikkumiseen ja liikuntaan. Ja tätä työtä on viety eteenpäin järjestöjen ja nimenomaan kuntien ja kunnan eri sektoreiden kanssa. Ja rahoitusta tälle on tullut pääasiassa koko ajan tuolta raha-automaattiyhdistyksestä ja STEAsta, mutta myös OKM:stä ja STM:stä aina vähän vaihtelevasti. Työ on edennyt monessa eri vaiheessa. On hienoa sanoa, kun olen itse kipparannut ikäinstituuttia vasta 5 vuotta, että tämä työ on paljon vanhempaa perua ja sitä on viety niin kuin hyvin pitkäjänteisesti eteenpäin niin, että on lähdetty liikkeelle pienimuotoisesta pilotista. Sen jälkeen on tehty iso työ, jossa on siis rakennettu kouluttajaverkostoa, että tätä osaamista viedä tätä asiaa eteenpäin saataisiin vahvistettua maassa. Sen jälkeen on otettu järjestöt, tehty järjestöjen kanssa yhteistyönä pilotteja ympäri Suomea, ja näin on saatu varmistettua, että se toiminta, jota viedään eteenpäin, on iäkkäille ihmisille mielekästä ja mielenkiintoista. Sen jälkeen siirryttiin sellaiseen vaiheeseen, jossa kunnat ja järjestöt toimivat yhteistyössä. Siitä saatiin 5 vuoden ohjelmakokemus, ja nyt ollaan tässä kolmannessa vaiheessa, jossa tämmöinen samantyyppinen kuntajärjestöyhteistyö, jota viedään aina yhteistyösopimuksella 3 vuotta kerrallaan kussakin kunnassa eteenpäin, niin se jatkuu meillä, mutta sen rinnalle ollaan saatu
tilaisuus osana hallituksen kärkihanketta, jossa edistetään terveyttä, niin viedä tätä vähän kevyemmällä mallilla eteenpäin kunnissa. Eli meillä on ollut tämmöisessä 3-vuotisessa mentorointiohjelmassa mukana nyt noin 70 kuntaa, ja tällä hetkellä kärkihankkeessa on 100 kuntaa mukana. Kaikki suuret kaupungit siellä ihan ensimmäisten joukossa, mikä oli todella iloinen asia meille. Nyt tässä yritän keskittyä, aika paljon nostan esiin tätä järjestöjen roolia, koska se on todellakin erittäin keskeinen. Tässä näkyy meidän valtakunnalliset järjestökumppanit, tämänhetkinen tilanne. Näistä moni on ollut mukana ihan alusta asti tätä ohjelmaa viemässä eteenpäin. Kumppanuus näiden järjestöjen kanssa, nämä on siis valtakunnallisia, on nimenomaan tämmöinen viestinnällinen, viestinviejä ja myös vaikuttamistyön kumppani. Ja näiden valtakunnallisten järjestöjen avulla paikalliset yhdistykset, näiden paikallisjärjestöt ovat tietenkin helpommin lähdössä mukaan viemään tätä toimintaa eteenpäin, kun he tietävät, että myös heidän valtakunnallinen organisaationsa on siellä mukana. Ja koko tämän toiminnan lähtökohta on se, että kun kunta hakee tähän ohjelmaan, he pääsevät hakemaan, kun he ensin sitoutuvat siihen, että jos tulevat valituksi, perustavat tämmöisen poikkisektorisen yhteistyöryhmän, jossa on sote, liikunta mukana, usein myös tekninen toimi ja järjestöt. Eli siellä pitää olla myös järjestöt mukana. Ja tämä yhteistyöryhmä on sitten se ihan keskeinen foorumi, jota kautta tätä työtä viedään eteenpäin. Näytän tämän, enkä edes oleta, että luette sieltä kaikki, mutta halusin näyttää tämän sen takia, että tämä kertoo siis siitä, että todellakin kysymys on yhteistyöstä, kun me halutaan edistää toimintakyvyltään jo heikentyneiden, mutta ei vielä säännöllisten palveluiden piirissä olevien iäkkäiden ihmisten liikkumista ja liikuntaa. Et siellä tarvitaan hyvin monenlaista yhteistyökumppanuutta, niin sosiaali- ja terveystoimesta, liikuntatoimesta, sivistystoimesta ja sitten järjestöjen puolelta, jotta nämä ihmiset löydetään, jotta voidaan organisoida toimintaa, katsoa jo mikä on sellaista olemassa olevaa toimintaa, johon he voisivat tulla mukaan, tai jollei sitä ole, niin miten sitä voitaisiin järjestää. Miten järjestetään se, että siellä on osaavaa ohjausta, että se toiminta todella on vastaa niitä ihmisten tarpeita. Ja miten sitten ikään kuin yhdessä myös katsotaan, että ne rakenteet sinne kuntaan paikallisesti syntyvät, jolla tätä toimintaa voidaan sitten jatkaa. Eli tässä on niin kuin tämmöinen selkeä yhteistyökuvio, joka ei nyt varmaan tässä kuviossa kyllä kovin selkeälle näytä, mutta siellä on siis kumppanuus kunnan ja ikäinstituutin välillä. Ikäinstituutti tarjoaa jokaiselle kunnalle mentorin, joka mentoroi useampaa kuntaa. Ja tämä mentori nimenomaan auttaa siinä, että kunnat ja järjestöt, tai nimenomaan kunnat kokoavat sitä lähtötietoa, missä lähtötilanteessa ollaan, jotta voidaan myös nähdä, että mistä sitä toimintaa pitäisi niin kuin lähteä eteenpäin rakentamaan ja mihin sitten päästään, päästäänkö eteenpäin, millä keinoin. Ja sen jälkeen kunnalle myös tarjotaan mahdollisuutta osallistua tämmöiseen kouluttajakoulutukseen, jonka myötä he voivat sitten omissa kunnissaan, omissa järjestöissä, paikallisissa järjestöissä kouluttaa sekä ammattilaisia että nimenomaan vertaisia vetämään liikuntaryhmiä ja liikuntatoimintaa, ulkoilua ja näin päin pois. Siellä on myös tärkeänä asiana on tämä päättäjien kanssa tehtävä yhteistyö, että päättäjät tietävät, mitä siinä kunnassa nyt tällä hetkellä oikein on menossa ja mihin suuntaan mennään. Ja kaiken tavoitteena on tietysti se, että siellä on sen jälkeen lisää mahdollisuuksia liikkua sekä sen ohjelman osallistumisen aikana että sen jälkeen. No, tällä hetkellä mukana on ollut siis lukuun noin 175 kuntaa, itse asiassa vähän enemmänkin. Kouluttajia on koulutettu ympäri Suomea 1200, vertaisohjaajia, jotka nimenomaan siis ovat iäkkäitä, niin heitä on koulutettu yli 5000 ja liikuntaryhmiä on vajaa 2000. Siellä on 5600 ikäihmistä, jotka on testattu, joilla siis on näitä jonkin sortin alkavia toimintakyvyn ongelmia. Ja kaiken kaikkiaan noin 50 000 ihmistä on ollut mukana ja heistä puolet, eli noin 25 000 on sitten näitä uusia iäkkäitä ihmisiä. Ja järjestöjen rooli on ollut erittäin tärkeä. Siellä on ollut paikallisjärjestöjä
yli 200 tai 250 suurin piirtein. No tässä näette sitten näitä värejä tässä kartalla, vaikka siihen on toi lätkä päälle laitettu, niin siellä on kärkihankekunnat merkitty nyt violetilla ja sitten voimaa vanhuuteen mentorointikunnat tuolla toisella värillä. Ja niin kuin näette, niin kyllä siellä paljon vielä valkoista on, eli ei lähellekään olla saatu kaikkia kuntia tähän mukaan. No onko tämä toiminta ollut sitten laadukasta? Osa näistä ihmisistä on testattu. Tässä on nyt testaustulokset 2000 ihmisestä, ja niin kuin näette, että kyllä tulos on joko parantunut tai pysynyt ennallaan. Ja tämän ikäryhmän kohdalla 75+, niin tämä pysynyt ennallaan on myös oikein hyvä tulos. Se ei itsestään oikein pysy ennallaan. No, miten sitten tämä terveyserokysymys, joka on kamalan kiperä tietysti meillekin, kuinka me tavoitetaan, että me ei tavoitettaisi näihin ryhmiin, vaan niitä kaikkein aktiivisimmin liikkuvia, niitä kaikkein parhaiten resurssoituja iäkkäitä ihmisiä. Vallankin, kun muistatte, että rahoitus siis tulee STEAsta, joka kovasti korostaa tätä terveyserojen kaventamistehtävää, niin teimme kyselytutkimuksen, joka on tarkoitus nyt toistaa. Tuossa on hyvin matala vastausprosentti, joka johtuu siitä, että osa näistä lomakkeista oli siis, nämä lähetettiin näille liikuntaryhmiin osallistuneille niin, että se oli liikuntaryhmien vetäjien tehtävänä levittää niitä, ja aina se ei ihan onnistunut se levittäminen, ja siitä osittain johtuu tämä matala vastausprosentti, mutta se on siis noin ton kokoinen. Mutta se tulos, joka me saatiin näistä, on meidän kannaltamme tietysti hyvin kiinnostava, koska näytti siltä, että siellä on tavoitettu myös niitä ihmisiä, tai siis ollaan hyvin tavoitettu niitä ihmisiä, jotka kokivat ongelmia tulla toimeen omilla tuloillaan. Ja vielä se, että he saivat niin kuin enemmän, kokivat saaneensa tästä enemmän hyötyä kuin ne, joilla ei ollut ongelmia tulla toimeen tuloillaan. Ja kärkihankkeessa ollaan nyt nimenomaan sitten, tässä meidän kärkihanketyössä ollaan nimenomaan kannustettu nyt kuntia kiinnittämään juuri tähän huomiota, että pitäisi tavoittaa niitä ihmisiä, joilla on niitä toimeentulovaikeuksia. Ja tästä meillä on nyt menossa myös ihan mielenkiintoinen niin kuin pilotti Espoon kanssa osana tätä kärkihanketyötä, ja katsotaan nyt, että minkälaiset tulokset me sieltä sitten saamme. Ja syy, miksi on tavoitettu näitä ihmisiä, joilla on ongelmia tulla toimeen tuloilla, niin uskoisin, että siihen on kaksi tekijää. Toinen on se, että siellä on ollut sosiaali- ja terveystoimi osaltaan etsimässä, löytämässä näitä ihmisiä, mutta toinen ehdottomasti on se, että siellä on ollut paikalliset yhdistykset ja niiden kautta on tavoitettu hyvin monenlaisissa tilanteissa olevia iäkkäitä ihmisiä mukaan. Ja tästä myös näette sen, että nämä koetut hyödyt ovat menneet tasaisesti sinne fyysiseen toimintakykyyn, sinne mielen hyvinvointiin ja sinne sosiaaliseen toimintakykyyn. Eli tavallaan tämmöinen nimenomaan ryhmämuotoinen liikuntatoiminta, jota tässä on edistetty, niin se näyttäisi niin kuin ikään kuin palvelevan näitä kaikkia kolmea eri osa-aluetta. Nyt tuosta poikkisektorista yhteistyöstä, niistä yhteistyöryhmistä on myös tehty tutkimus, josta vastasi Itä-Suomen yliopisto kunnallisen kehittämissäätiön rahoituksella. Siitä on näytekappale tuolla Ikäinstituutin standilla, jos se teitä kiinnostaa, mutta se löytyy myös verkosta. Ja samoin siihen liittyen ollaan julkaistu video poikkisektorista yhteistyöstä, mitä se tarkoittaa osallistujien kannalta ja mitä se tarkoittaa niin kuin tavallaan näin. Siis tarkoitan iäkkäiden ihmisten, jotka ovat osallistuneet toimintaan, ja mitä se sitten tarkoittaa niiden kannalta, jotka vastaavat tämän toiminnan järjestämisestä. Tässä muutama tämmöinen tulos tästä tutkimuksesta. En käytä näihin kovin paljon aikaa, mutta halusin nostaa esille sen, että se, että kuntapäättäjät, paikalliset päättäjät tietävät, ovat niin kuin alusta asti ikään kuin sitoutuneet tähän toimintaan silloin, kun ohjelman on haettu, ja että he koko ajan pysyvät ikään kuin, tietoisina, että mitä siellä tapahtuu ja ollaanko saatu uusia ihmisiä mukaan, onko uusia osaajia vetämään ryhmiä. Niin tavallaan tämä on selvästi ollut yksi tämmöinen menestystekijä. No meidän kannalta nämä tulokset oli myös sillä tavalla hirveän mukava luettavaa, että tätä mentorointitoimintaa, sitä, että on ulkopuolinen ihminen, joka tukee siinä toiminnassa säännöllisesti ja on selvät stepit, mitä kohti ikään kuin pyritään, niin näytti myös tukevan tätä
tämän tyyppisen toiminnan onnistumista. Ja sitten huomaatte, että siellä on tuolla kompastuskivipuolella vähän niin kuin niitä samoja tekijöitä, että jos ei sitten saatu niitä paikallisia päättäjiä mukaan, niin se koettiin ongelmana. No, meillä on nyt siis ohjelmahaku auki. Se on nyt aukeaa syksyllä, että tämä on niin kuin se kotiin vietävä viesti täältä, jos näin uskaltaisin tässä teille sanoa. Eli mä nyt olisin voinut nostaa tähän monta muutakin, monenkin muun tyyppisiä hankkeita esiin, mutta mä keskityin nyt tässä vain tähän Voimaa vanhuuteen -ohjelmaan, joka on siis, niin kuin voisi sanoa, että poikkeuksellisen laaja ja pitkäkestoinen ja myös usean kertaan eri tavoin arvioitu. En tässä tuonut niitä esiin, mutta se, mitä tästä voidaan oppia, on se, että järjestöillä on niin kuin huomattavia vahvuuksia kuntayhteistyössä. Ja tätä pidän kauhean tärkeänä nyt tämän viestin esillä pitämistä, koska järjestöjä kyllä suuresti askarruttaa tämä sote- ja maakuntauudistus, mitä tapahtuu järjestöjen rahoitukselle. Ja kysymyshän ei ole siis suurista summista, kysymys on usein erittäin pienistä summista. Kysymys on tiloista, missä toimitaan ja tämmöisistä asioista. Ja se näyttää nyt hyvin epäselvälle, mikä se tilanne siellä on. Mutta että tämän terveyden edistämisen näkökulmasta mä näen, että järjestöjen niin kuin rooli ja osaaminen on niin hyvä. Ja se, että millä tavalla he tavoittavat erilaisia ihmisiä, järjestöthän ovat näitä paikallisia ihmisiä varten, niin se on niin keskeinen voimavara suomalaisessa yhteiskunnassa, että sitä ei saisi nyt notkauttaa alaspäin minkäänlaisilla tämmöisillä järjestelmäuudistuksilla. Eli mä näen, että järjestöt auttaa nimenomaan kuulemaan hyvin erilaisia iäkkäitä ihmisiä. Voisin sanoa nyt esimerkiksi kuulonäkövammaiset iäkkäät ihmiset. On tästä hyvä esimerkki. Se, minkä mä näen tässä väestötilanteessa, on hyvin tärkeää on se, että löydetään tämmöisiä iäkkäältä iäkkäälle toimintamalleja. Ilman niitä on vaikea ajatella, että miten tämä kestävästi voi tapahtua, tämä iäkkäiden terveyden edistäminen. Ja tätä on tutkittu erittäin vähän. Se on mun mielestä yksi semmoinen hyvin tärkeä tutkimuskohde, että me tiedettäisiin, että mikä ylläpitää sitä iäkkäiden kiinnostusta toimia vapaaehtoisina vetämässä tämmöisiä ryhmiä, mutta se tutkimus, joka on olemassa, kertoo siitä, että siitä saa paljon itselleen, mutta se vaatii sen, että sua tuetaan, sä saat siihen myös osaamista, jotta sä koet, että sä oot niin kuin ikään kuin, et ole heikoilla jäillä, kun sä otat tämmöisen vähän niin kuin uudenlaisen roolin elämässä itsellesi. No sitten tämä kolmas asia, mikä on erittäin keskeinen, on se, että tämä hyvän tekemisen tavoite ilman voiton tavoittelua ohjaa tätä järjestöpuolen toimintaa. Ja sitten tämä neljäs asia, joka helposti meiltä unohtuu, on se, että järjestöt on siis aina tämän hyten puolella. Olipa ihmisen tilanne kuinka tiukka tai huono tahansa. Eli siellä on se usko siihen, että aina sitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä nimenomaan voidaan tehdä. Ja nämä löytävät myös nämä kaikkein tukalimmassa tilanteessa olevat iäkkäät ihmiset, koska tämä ihmisten löytäminen on itse asiassa loppujen lopuksi se niin kuin kaiken avain silloin, kun halutaan viedä hyvinvoinnin edistämistä eteenpäin, nimenomaan niin, että terveyserot saataisiin vähän pienemmiksi kuin ne nyt ovat. Ja vapaaehtoistyöhän on kaiken kaikkiaan erittäin keskeinen. Tässä vaan nostan sen esille, että teimme ympäristöministeriön rahoituksella yhteistyössä monen järjestön kanssa tämmöisen vapaaehtoiseksi sivuston, vapaaehtoiseksi seniorille ja vapaaehtoiseksi seniorina, ja sitä kautta yritämme myös niin kuin nostaa esille sitä moninaisuutta, joka vapaaehtoistoiminnassa on olemassa. Olemme myös tehneet vanhusneuvostoille tämmöisen vinkkivihon ja olleet vanhusneuvostoihin yhteydessä, että tämä vapaaehtoistoiminta olisi varmasti myös niin kuin kaikkien Suomessa toimivien vanhusneuvostojen ikään kuin agendalla. No, iäkkäiden mielen hyvinvoinnin edistäminen on niin kuin toinen iso kysymys, siitä kuullaan kohta enemmän. En siihen tähän sen kummemmin tartu enkä puutu, mutta pian on THL:ssä tästä aihealueesta myös oma tilaisuutensa, ja siellä sitten taas kuullaan enemmän tästä. No, sitten vielä haluaisin tämän viimeisen minuutin käyttää siihen, että ikääntymistutkimuksessahan on paljon tavallaan kysytty sitä, että mikä on ihmiselle merkityksellistä silloin, kun niin kuin tavallaan ollaan eletty jo pitkään. Ja mikä ikään kuin, niin kuin vie ihmistä eteenpäin, millä tavalla hän asettaa tavoitteensa. Ja
arvot näyttää tulevan yhä keskeisemmiksi, mitä vanhemmaksi ihminen elää. Eli tavallaan niihin arvoihin kiinnittyminen on se, mitä kautta saadaan kiinni niistä tavoitteista, joita iäkkäillä ihmisillä on. Ja tätä ei saisi mun mielestä unohtaa silloin, kun me mietitään näitä erilaisia keinoja, joilla terveyttä ja hyvinvointia voidaan edistää. Eipä muuta. Kiitoksia mielenkiinnostanne. Tämä oli kieltämättä mukava kokemus.